seuraa. Hyvä. Taitava. Tehdään vielä uusi heitti. Annetta liikaa. Heitä enää. Oh, nyt menikin liian. Veika, täältä, Veika! Veika, et hyppää, Veika, ei! Täältä, Veika! Tänne, Veika, tänne. Sieltä se on haettu. Hyvä. Häke vaan, hyvä. Hienosti. Noin. Hyvä. Hyvä, Veke. Hienoa, sit takas. No tänne. Tuo. Hyvä, Veka. Hyvä. Tuo tänne. Tuo.